Hei, olen Mikko Hyötyniemi Suomesta, Rovaniemeltä napapiiriltä. Luen Ivan Kuratovin runon Mumusa, jonka on suomentanut Taisto Summanen ja antanut runolle nimeksi Runottareni. Älä pyydä, sanakaan ei myydä. Torille ei säettäkään viedä, runottareni ei sitä siedä. Mielin hartain, runotartain kuuntelen, en siltä mitään salaa. Ja jos vilppi joskus pujahtaa, voimme kaksistaan sille naurahtaa. Sitten liuskan nakkaan, loimuavaan takkaan, antaa valheen palaa. Haudomme nyt suuremmoista suunnitelmaa, josta voisimme sen täyttää. Runoelman, jossa saisi näyttää tekopyhät papin Ihramahan loisen, joka imee vuoksi rahan, verta osattoman ja työkansan, joka kokee murheen, riiston, mutta rukousta hokee. Luulen, että taivaissa saa onnen oman. Sanaakaan ei myydä. Älä pyydä. Kiitoksia.